pikkukonnarilla sen kyytti. Tuolle vartikassakin. Kolmiolla. Sitten ei saa kiinni, se on se johtovälissä. Hiekkapussi, sieltä heität sinne kello kiilaksi. Tuossa on hiekkapussi. Thank you.
tippaa, koska tuli sellainen tarpussa ensin. Ei tässä sanota. On vaikka kahdella eri teollisuus raiteilla. Molemmat haalot käymään, niin eihän sillä silloin väliä. Ensin Onninen ja sitten kaupungin raite. Siinä kautta. Joo, tuossa tuo niinku museo. Kehelä museo pohja. Joo, niin on. Tässä on tuossa toisessa paperissa. Kumpi niistä on kumpi? Tässä on raitteista taapio. Tässä niin tuossa. Tulppaa tänne eteen. Täältä vaan
ennen pöydän sulkemista kääntää sen suunnan ja katsoo, että se kääntyy. Sen verran vaan itsekäs, että halusin ne vesipisarat pois videokameran kanssa. Joo, ilman muuta. Aha. Junnailijan pille ilmoitamme. Ei ne sinä laskevut tuossa paikalla. Minä hyppään vaihteella alas. Kato sitten, kun sinä vaihtee yli, niin minä säännän sen sitten. Joo. Asia ei se murre. Minäkö? Mm. Sillä kaikki kyydissä. Joo, on näköjään. Saadaan tuli.
kaupungin raja näytti olevan vähän ehkä liikennöitä. Tulee liikaa sappia. Ehkä täällä vaihtoehto, jos on niin. Mutta tuolla junaliikenteessä ei sitten liikaa ohjaamassa ihmisiä. Kysymyspaikkoja tästä valokuvaa. Mikä rataosa? Varovasti tässä. Joona keksi. Kuka kuljettaja? Niin. Hän pistoi vaikea. Joona keksi maanantaina loput kysymykset, missä lentas. Se on muuten vaihteen valoasa. Joo, se just välillä vilikopelle. Jos tällä tyhjäkäynnillä mennä ryhtyessä ja pelaa kyllä tehoja, niin se kyykkää, mutta silloin tekee. Maanantaita varten. Maanantaita varten, joo. Mulla on jäsen ruoessa. Joo. Painotta kuin valtamaan vaan se aapi, niin mä pitän sen aapin alaan. Yrittää saada itteni sinne paikalle. Vaan. Joo. En ole paljon. Tuossa on joustava. Joo. Tuossa on joustava. Mitä? Kartta. Rautatieistuminen kartta, niin se on Suomessa. Siis, ei ole kyllä ihan ei ole kun Kari sitten katsoi, niin mä huiskaan tähän hetkoon on vaihteen. Siis hakuussa. Kari, Kari Mäksä ovelles. Joo. Sen yhden kartahan minä ostin käydä, se oli sillä elokuussa. Joo, se on se sama. Sitten ei ole pakko tulla. Saatapi tulla. Onko se myös viimeinen laatu ennen kuin tekijä kysymys? Miten nopeas vaan olisi hyppäät? Joo, tämä on ihan hyvä. Tässä on tasainen kohta, josta ne vaihdet. Joo. Vielä ei näytä siltä, sanotaan niin. Meillä ei ole varmaan lupa ohitella. Tuota ei, mä mahdutaan. Sanotaan mittojakin.
Ei kun se on tuo edessä. No, mä en ole ehtinyt rumpua kyllä vielä siinä. No joo joo. Joo, se voi kiitos. Tällä saatiin ihan oikeesti. On jäänyt. Käytössä tää paikka. Mä en päin jäänyt koko ajan. On tosi paljon. Kiitos lahjoista mennä tulla kiinni. Sulla on aktiivinen mies, sulla näköjään on näissä kilpailuissa. Tuohon täällä, että jos on 6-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 6
Okei, kun raiteen sulku oli valmiiksi alla, erikoista. Hyvin erikoista oikeastaan. Tai sit saa joistut vähäkä sitten jäädä laittamassa. Tai sitten suuri mota on laskeutunut taivaasta ja laskenut sen meitä valmiina. Onko se? Se ei ehkä ole todennäköisyyttä. Olet kohtanut 7 miehen sotanimessä sen kirjassa. No ei. Se on tällä semmoisen kävelytarkistuksen suorittanut. Resina. Katsotaan yksi laide, niin mä voisin täällä alkaa ajaakin. Kaupungin laide. No ei kai tämä ainakaan tuohon laituriin ota kyllä kai. Tässä mun laiturit on tuolla. Siinä tuolle laiturin reunalla otetaan tuolla keskellä vähän. Tulee sinne, missä teki varmaan on päässä. Mikäs tuohon kiskojen väliin on kunnossa? Muovi bussi. Joo, tuossa se on tuossa. Kops. Hiljennäpä vähän, missä tulee se raalta, niin katsotaan, että se on sun porta. Voisi katsoa tuota oveista. Niin, tuo on vähän. Ei tossa. Ota kyllä tuo kiinni. Ei ota. Pitää siellä vielä 50 metriä mutta tilta. Joo, hyvin menee. Joo, jää se viisi. Vedä ihan tuohon laiturin päästä, kun sitä ihmistä. Sehän näistä niin voi katsoa. Mutta kummaa pahvitaan. Ei tää on tasorista. Niin, se vähän pysäyttää. Joo. Joo. En ole vielä Lahdesta tänne vaan käännyt. Koska... Kummaatteko te tässä? Ottelee hetki, niin ihmiset pääsee ulos, mä sen ostan vähän nyt tässä. Opa. Se saa vain opaasti, niin. Mutta siis... Käyttöhän on toi, mikä tasanesteys? Niin periaatteessa niin tuohan ei ole nykyisessä
oikeastaan niin anna mitään vastetta, mutta kun epä... Täällä ei ollut yhtään vaunuja, mutta olihan täällä yksi vaunu. Sen näette, että ei. Pölkky vaunu. Aika lailla ollaan kyllä just siinä aikataulussa. Tässä on mitään yksinlikäytävä vielä tuossa vaihtelijana. Niin tässä on jo ylikäytävä. Soimaa vaan. Noniin, 1957 olisi tässä 120 ja 101 vaihteella justiin kohta tulossa yli. Mitäs nuo paikallisluvat, pitääkö ne käydä tuolta boksista kuittaamassa vai saatte se sieltä itsellenne? Joo, me tullaan tuosta just vaihteen yli ja joo, ei ole valoja näy siellä. Sitten me tästä pyrittäis kohti koria. Koria meillä on tästä niinku 17 yli suunniteltu lähtö. Joo. Kyllä Siurossa viimeistään, mutta Nokialla jos on aikaa, niin pysähdytään siihen. Joo, pystytään lähteä. Mutta ihan mielellään lähdetään saman tien, jos vaan me on kaikki kyydissä. Ja... ja lähtölupakin on. Lähtölupaa kautta. Se ei saanut tuohon väriä, kun valittiin rajaa tällä puolella. Niin. Joo. Joo. Toki ota sitten aikataulun mukaan pyritään lähtemään. Sitten on lipeä kuvaus pyrähdys siinä. Joo. Yeah.
tuossa 5 kilometriä. Niin. Äsken 50. Lähtö lupa auto. Tai nyt on 70. Lähtö.
Joo, ykköselle mennään. Sehän tulee se henkilöjuna tulee vastaan, mutta se tota, eturiuna on mennyt ajaksi. Etuajassa on. No se ei pysty. Kiire ruokatunnilla. Jaa, hyvin sitten tuolla niin. Tai sillä ei olisi niin kriittistä ollut, jos se kerran on peruutunut tai mennyt se vetone, niin siinä ei sitä mitään kuljettaa, kun se paljon pitää, niin myös takaisin lähtiessä tai pois lähtiessä. Niin, se on ehdottomasti turvallisempi. Koska se on suunnittelu vielä muuta. Mitä tuossa oli seurassa ohjelma? Siellä on joku eräs evästys. Seisotaan vaan siinä. Ne kävelee. Kävelee tota linnan vähän. Purettua rattaa. Joo. Sen jälkeen on kahvitee ja sämpyl Koskibaarissa. Siitä on melkein tunnin kysymys. Tästä on aika kova nousu ja sitten on se kova lasku sinne.
tuon vastaan. Että pitääkö toistaa, että eikö se sääntöön pitäisikö? Rajoittavat on vasteet. Rajoittavat on vasteet, on syvä ainakin, niin että ei se haittaa, mä näin päästyn toistaa. Japanissa ne osoittaa vielä sormella. Ja sanoo ääneen itselleen. Vaikka ajaa yksin. Täällä on ainakin odota seisoo.
tää piikkiä. Tuossa on vanha veturitalli, niinkö? Joo, tässä on. Tässähän se on ollut sen niminen seisake kuin leukaluvuus. Entä tässä oli Suoniemi? Oli mun mielestä. Vai Isoniemi vai joku helppo? Suoniemessä on varmaan tolottu, kun täällä on silleen aika. Oliko se, että tässä taisi olla Isoniemi vai Nekasko? Nekä me ollaan sillä kuuluisella onnettomuusvälillä. Kyllä se tässä näkyy. Koska sitä kilometriä, lähempänä se oli jo Suomia. Ei vielä kuivattu. Se oli tuossa oikealle kääntyvässä mutkassa nyt kuvattu. Tässäkö ne jysähti? Niin. Täällä näkyy ainakin, saattaa vieläkin näkyä jotain jälkiä, että on niinku tietä tehty. Se niinku käännetty maanteen jälkeen. On. Tuosta lattialta käy ysäänsä. Se oli jotain näitä kuulutuksia. Tuostahan tätä on ojettu tässä autopalikossa. Huolta kiertänyt. Joo.
vanhat silloin. Silloin noin. Olisiko ollut jotain 6-7? Tässä on kerran
omalla autolla, kun ajelin täällä, niin etin, että missä se on ollut se nohkuasema. Toi on nohkuan asema tie, mikä menee tuosta yli. Eikä ole tehoja. Onko tässä niin kuin vaan ylämmä? Niin tuossa se on tuolla näkeekin. Se on ollut jotain. Tässä on vaan ylämmäkin, kun nyt lähtee vetämään. Kummalla puolella rataa. Tuo sen puolella. Sattu vaan niin yhden aikaisesti. Joo. Tietysti kun meillä hyytys ne menee alla, pitäisikö vaan olla. Tullaan miksi arkkuun nyt. Tässä on ohjelmaa karkussa. Ei tässä ole mitään ohjelmaa, mutta kuka säädös. Lämpötila on pitkä. Onko se lämpi se latti? Ei. Mä vaan ajattelin, että ettei käy niinku pojilla kävi koulussa 4.4. kanssa. Mitä sitä räjähtikö arvoa? Siinähän rupes palaa noin. Joo, en ollut sillä reissulla mukaan. Joo, mä näin katselin vaan niitä kuvia, niin kuin vaan aika moni. Pilokas oli kuin lauta. Se oli toi pepastot jollain tavalla vaikutti siihen. Tuo pepastohan voi sammuttaa tietysti. Nyt se kuormaa pois sitten. Tuolta. On, tietysti niin. Tai ihan toi käyntikuorma on juuri mitään. Siinä ei etu. Tää oli sillä kalvitsareissulla jotenkin roiskuttanut tota akku, että toi akun kannet oli ihan märkä. Me ruvettiin tarkastamaan tuolla transpointilla, niin ihmeteltiin, että mitenkään nämä akkujen kannet on näin märkä. Eikö siinä ole kokemäillä meillä kunti? Kokemäillä on ruokailu pysäytys asemapäällikön talossa. Joo. Kiskoja vaihdettua nyt. Korppa on muuten aika kaukana vaihteessa. Niin monet paikkaa nää on nyt tullut. Minkähän kautta tänä haluttaa pysäyttää aseman pahan? Aseman. Siellä on asema edelleen. Mm.
Tässähän pysähtyy jopa Intercity junat. Täytyy katsoa ulkoa päin. Voidaan varmaan ihan tuonne laiturin päähän. Joo. Sulla laituri molemmilla puolella. Toi eläin, ne on ihan viimeisiä laituja. Semmoinen lievä violetti tähän. Käy kiekkoa tuossa vaan äijä. Tuossa on meidän säätäjä. Siinä kun tästä missä virrot tästä. Niin se on kuten siinä se varmaan. Niin se ja sitten se, kun se jää kuumaksi, ettei se tuuletus niin jähytä sitä, niin siitähän jotain käy. Niinpä. Joo. Joo, niin se on tuon generaattori. Varokin näyttää toivottavasti. Miksi sä se nyt käytiin? Sammuttaakin.
asiassa olisi seuraava kysymys. No, ne kyllä ne vanha Pekka tossa. Joo. Joo, ilmiselvästi on. Joo. Annetaan hoidettua melko paljon tätä kerrosta. Monessa on lähennyt sille. Karvo sanoo, että tästä jotakin hajua. Osuin siihen.
ratalinja ei ole mennyt ihan tästä sinne. Se menee varmaksi. Kyllä se täytyy olla, koska se menee tuosta tiestä paljon kauempana kuin tämä rata, niin se täytyy tulla tuossa alkaa se vanha ratalinja tuossa. Onko se sitten ollut vielä tännempänä se? Eikö sitten se on tuolla se asia? Onko sehän on HV:llä tehdä töitä, että on? Joo, kyllä siinä selvästi se vanha rataa on tällä. Sitten se on ollut tiukka kaalaa. Vähän.
tietää, miksi on töissä. Tää on kaukalaisasu. Vammalassaha oli, kun tuo tyhjä, niin tuo asemanrakennus, niin joku kilinpailuta sai ehdottaa, että mitä käyttöä tulee asemanrakennukselle, jos niin kuin kuntalaisten mielestä, niin joku oli ehdottanut, että mitenkä olisi semmoinen tilaa, että tuota niin, paikka, jossa tuota niin, junamatkustajat vois odottaa junaa ja ostaa junalippuja. Aika vanha-aikaista ajatusta. Joo. Mitä pitkä tauko niin on sitten?
Tämähän siinä on lähelle pari tuntia. Eli siellä annetaan Stanley Powellin takkaan pelaajaksi. Vähän oli siinä asemalla lähellä se yksi yksi. Meidän päällikkö lopetti sen vuokrasopimuksen siihen. Ei, Kajaanissa ei ole sitten lepoa. Niin, siellä on vähän tietysti aika pitää saada tulmaa sit se pari tuntia ja siinä varmaan muuta. Pääseekö siellä pitkään sisälle vai pitääkö siellä pendolinossa? Pääsee sinne aseman pinttiin, mutta eikö siellä nyt paljon ole. No. Vessa ja kahvin keitto mahdollisuus. No, ja sitä pendossa ikään tähän penkiin. Neukkaripöytälle. Ei, ei ole mikään vähän muukkurainen, kun se on vähän muotoilussa. Mun mielestä sillä kuinka paljon lajaamista on sillä. Onko se käynyt se tyhjä pentot käyttöön? Kyllä yöjunassakin oli varmasti enemmän porukkaa kuin siinä pentossa. Perjantaina ja sunnuntaina on sinä nyt kulkee, mutta kylläpä ne muut päivät on ihan olemattomaan hiljassa. Mitä se just tämän Kuopiosta sitä on? Kuopiosta se käytännössä sen väkin vasta tulee sinne. Tarkoitan, että perjantai sunnuntai on niin Helsingistä sinne, Kajaan niin päin. Silloin sinä kulkee ja sitten ehkä maanantai aamuna lähtee Kajaanista. Kyllä eikö siinä ole jonna päivänä erehtynyt sillä lähtemään. Niin joskus on ollut enemmän siellä tuota niin henkilökuntaa kuin maksavia matkustajia siellä junassa loikkuu. Mä tulin kerran yhdellä aamujunalla loppumatka Pasila Helsinkiin, niin siinä oliko siinä kolme matkustajaa vai neljä matkustajaa? Kolme matkustajaa. Sitten tuli kuski, kaksi konduktööriä ja sitten Pasilasta tuli kuusi tarkastajaa. Siellä oli hyvin henkilökuntaa jokaiselle työntekijälle. Eikä matkustajalle. Kännykki se on. No niin. Ei mitään pommalla lomitettiin ja äänsään kohtana. Joo, 7 minuuttia varmaan semmonen kuvaus. Paussi. No silloin 2 metokoulutusta. No vielä 7 tässä. Onko se tulossa tänne? Se junolla.
Haluan päästä tahtovuotoon. Ei kun, ei tahtovuoto vaan tänne maastoon. Ja sinne teollisuusalueelle. Tämä on suljettu tämä asia. Ei, kun mä ajattelin, että tää olisi joku limuun myynti vielä ollut.
vandaalit kyllä särkenyt niin kuin koko aseen kerta kaikkiaan. Sinä
haissa kuin helppi. Kyllä täältä tulee, ettei tätä sitten lämpöä. Nyt kovi on kiinni. Joo. Katsotaanpa saa varaa kakastaa sitä pöyvästä tallekin.
vai suhisiks silloin? Ei, se ei oo vilma puhuttu. Yhdessä vaiheessa se jäi vähän suhisaa sinne. Yhden pysäkyksen. Tää kokeen meillä kahtoo, kun se on säätössä pidemmäksi aikaa. Nyt sille pitää tekemään. Tässä on se Hauatsan asema oikealla. Tämä on. Siitä on kauan, kun se on ollut hengissä. Tässä on rataa pihalta ja kaikki. Ei tässä ole. Vaan huomioituja maisia. Tää on tossa tosiaan ollut kyttälä ja riitettyjä paikkoja, vaan nekin on frettu. Joo. On siellä joku. Olisiko siellä joku etäneenä katon jatkuvasti, että se jotenkin näin perhona tulla monen omien lukon päällä, mutta se on väärässä päässä. Niin. Se ei näy pöytää auki. Se ei voi olla, mutta se sotkuu jotenkin. Se pitää kyllä olla tarvistumassa. Katsotaan tuossa. Siellä ei joku takaronappi vaikka ole päällä tulla. Niin. Tossa kun peksattiin tuota teollisuutta, niin tossa ei se ollut. Vähän se haisi sun aamu. Ei. Se oli sen kalakujen. Siellä on nyt periaatteessa, sieltä tulee aukiohjaus pöydästä, sieltä tulee kiinniohjaus, niin se sitten... Niin koko ajan yrittää virret kiinni. Kiinni ja auki samaan aikaan periaatteessa. Vai pelkästään kiinni. Jos siellä on takana. Eikä takana, niin se on kaikki. Niin se yrittää kiinni, se vaikuttaa vaan tähän vaan. Sitten on toinen aina, se on millekään takana. Ei lähdehän se mikään, missä se vahvisee. Ei, ei, ei. Vaan tässä. Haistatko tuosta reijästä? Haistatko siitä reijästä? Sitten. Tämä on huolestuttavalla mallilla, kun tämä on mennyt jo tämmöiseksi haistatteluksi jo menoa matkalla. Haistattelua tippa. Niin. Mä hirveän haistattelua jo näin menoa matkalla. No siis aivan tautis. Kyseessähän ei ole missään tapauksessa vikaa, vaan tekninen ominaisuus. Kyllä. Kuulostaa, että ne on 12 juttuja. Niin. Tämä on myös tarkoitettu.
joku vika pysyy tarpeeksi kauan voimassa, niin se muuttuu ominaisuudeksi. Nyt kaksi teknistä ominaisuutta tappelee keskenään kiinni ja auki. Tässä on se kyttävä. Ihan aseja. Miten aseman rakennus on pureettu? Se on pureettu. Tässä ratapihan pohjaa, niin kyllä. Tässä jossa se asema on. Tuossa on toi vesitorni. Tuolla on vesitorni ainakin. Joo. Joo. Se asema on se mun meininki. Mitäänkö se tässä puuttunut nyt? Miten aseman rakennus on lähinnä? Tässä se on se aseman rakennus. Kyllä se on vasta kokeillakin, joo. Oh. Itse asiassa tässä on ollut ennen tätä nykyistä kokeilmäkkiä ennen vielä kaksi miehitettyä liikennepaikkaa riste ja sitten tämä vanha kokeilmäki siihen aikaan. Tuo nykytähän on peipohja. Peipohja oli olemassa. Onko se peipohja ollut ihan eri paikka kuin kokeilmäki? Oo, ennen vanhaa. Siitähän se haarautui sinne Raulalle koriin. Eli tämä näköinen kokeilmäki on se entinen peipohja. Siitä haarautuu Raulalle. Ja se entinen kokeilmäki, niin se on purettu niin totaalisesti pois, kun sekin on ase. Joo. Tässä mitä kansallinen oli mennyt ihan, tässä on nyt ojattu oikein tosissaan tässä. Sittenhän meni tuosta Peipohjasta Raumalle silloin aikoinaan 60-luvulla, minä kävin, siellä oli sukulaisia Raumalle. Se moottori vaan oli juna. Se vaunu ja siinä oli se ohjaama ja moottori. Se kun meni Peipohjasta Raumalle, vaihdettiin tässä Peipohjassa. Ja siitä jatkoi sitten. Joku vanha DM. Joo, se kun jatkoi. Sanottiin moottori vaunu. Se oli ruskea ja siinä oli moottorit ja vetkeet siellä jossa. Täällä on niitä DS-jä, niin joskus on yksittäiskappaleja.
tuossa oli selvästi lyhyitä kilometrejä tässä, kun se hyppäsi suoraan tuossa. Joo. Useamman kilometrin. Tänne 300 metrin matkalla näitä uusia mittamerkkejä. Paikantamismerkkejä. Tämä on liikenteen kilometrimerkkejä. Tämä on paikantamismerkkejä. Virallinen nimi. Se on, jos tuossa on hoijattu tätä ratkaa, niin tämä on lyhentä. Syöpäpaikka on siinä jossain. Mä en tarkkaan tiedä, että on luultavasti siinä vasemmalla tai oikealla puolella joku niistä tosi vahvojen taloista. Joo. Okay. Joo. Tätä me jäädään tutkiin tätä. Joo. Se ei ole iso vika kuin vaan hoksaa, niin se on. Mikä se on? Tutkintaa liikkuu johonkin jossain välillä siinä. Jotakin tämmöistä varmaan. Kyllä mä sen tiedän tarkemmin kilsan, mutta tehdään tämän kiehostossa, mutta minusta se on ollut niin just tässä ihan kohta. Tämän ylikäytävän lähellä, sen takana tuossa jossakin. Voihan se olla. Vittu.
vähän säännön mukaan, kun mennään Pohjois-Lonkun pitkästä aikaa, niin siinä on sinne ja kauan. Siellä on 140 vai? Joo. Montako motoria siinä on? On siinä 6 vai? 6 siinä on. Joo. Nyt on valtaa tällä 8, se on 160 vai? Plus sitten 2 moottoria vielä siinä kääntyvässä kärjessä. Niin joo. Sehän jo painaakin semmonen laitos. Joo, sehän on. Tähän se on pitkäkin, yli 100 metriä. Joo, just. Missä tässä on ylikulku, vedetäänkö me ennen tuota ylikulkua tuolla päässä? Joo, päässä. Sinne lähelle. Miten me... Mä sanon, jos me soittiin. Joka vähän tässä vuotaa tuo ajo. Se voi pistää. No niin. Mennä se vaan vähän. Kyllä täällä mennään tuon ylikulkusilla eteen tuonne. Tomataan tuohon laituriin ja tässä on vielä 350 metriä. Oh, mikä taho täällä järjestää tarvokkaita? Siinä on tommonen semmonen kuin, jos on niinku peikoajan asema, kyllä semmonen joku matkana. Aha. Aha. No justiin joo. Tuossa on asemapäällikön kerroasunnossa ja missä semmoisen paikka. Aha. Mikä näistä on se? Ei sitä kyllä. Hyvin, joo kyllä. Joo. Niin, nyt me aletaan tuohon. Mennään tuohon vähän ennen tuota laitoa. Tuossa on käytetään. Hyvä jättää vähän rakkoa, että jos on muuta liikennettä, kun kävelee yhteensä, jos on mulla juuri kaksoista. Näistä liikkuu. Täälläkin on pitänyt mahtua siihen. Mahtua siihen. Taas on tuo yhdysliikennelinja-auto. Siellä on Bongari-auto.